Ska elämä räjähtää. Kyllä totean, että vanha koneekin varmaan voi jotain vovia pelaa ehkä nyt parhaimmin graffaamaan. Sillä et pystyy kuitenkin. Niin. Mä toiseksi parhaimmin graffaan. Mitä pitäis joku ampu nyt jo? Mä menin taas tänne käytävään. Mosini olisi hyllys. Vittu buginen, kun menee läpi siinä hyllys. Mä tuun nyt sen sisällä. Joo, tää ovi auki. Täs, kato, 3M, tommonen armori vittu to. Joo, siinä on yksi pahvi. Erikoinen. Sen siellä voin spawnaa teppu. Toinen kirja. Kävelet sä? Ei, joku muu. Nyt tulee. Tuo pelaaja. Mä tapoin sen, yes! Yes, se oli se mun questi, vittu. Siellä ei ole mitään, vittu, chanssiä. Mä yritän loot tässä. Se on useekki. Oota, mä katson mikä se on. PR. Okei. Okay. Siellä ei ollut mitään chanssiä näitten mun kamojen takia. No, oliko siellä reppu? Ei. No, okay. Sillä ei varmaan ollut mitään hyviä kamoja. Ei. Siellä ei ollut mitään chanssiä, koska mulla on näin hyvät kamat. Granaatti. Eli seuraava tulos. Taas granaatti. Toinen. Kummat puolet se tulee? Se juoksee vissi mun puolelle. Joo. Nyt se tulee. Yes! Toinen questi! Mä tapoin... Vittu, ei pidä huutaa. Onks se vielä joku? Kuuntele. Mä otan lipasta. Mä menen kohta luokkaan. Kuoli. Jos! Tapettiinkö me koko servu? Tapettiinkö me koko vitu servu? Vittu, se kerkes ampuu mua chesti, mun täytyy hiilaa. Coveraa mua vähän. Saatana. Me tapettiin koko servu sit. Ja offices. Jep. Mä saan molemmat questit tehty. Ei huono. Näitä vittua täältä. Mä en näe, oliks tolla nyt edes reppua? Nää on molemmat BR, kato oliks se sitten toi, mitä sä tarvit. Mä hiilaan itteni täyteen ja sit mä oon valmis lähtee vittua täältä. Tää oli tota, mä viisin kyläs alkaa kattoo. Mosin Infantry. Tää on tonne Mosini, mikä ei modattu tommoseks, tiedät sä, et sinne piippuu eikä tukee. Ja se on semmonen pikkunen vai? Joo. Se yritti tehdä Mosin questiä, mäkin teen aina täällä. Mennään mä hiilaan itteni täyteen sit jostain suoraan ekstraktille. Joo. Laitetaan saman tien vittuun täältä, koska me tapettiin jo kaikki pelaajat. Vittuu. Nice. Kato, kun skävee täällä. Laita vittu täältä. Se oli 32. Skävee molemmille puolelle. Meni se sinne. Mä tulen toisestaan vasta. Joo. Kato sinne toiseen suuntaan. Mä menen jo alas. Mä menen jo alas. Mä menen ekstraktille. On vissi sinä kun juoksit. Joo. Mä avaan ekstrakti ove. Tapoin yhdessä kävi. Joo. Oli. Mä oon ekstraktil. Vittu täällä on jossain tää rappusista ei jossain nyt kävi. Joo.
Se on tässä, missä on nää locker roomit. Mä ekstraktasin. Mä en oo vielä ekstraktanen, vittu. Right leg ja toinen thorax. Se on ihan hyvä ekstraktaa ennen kuin tulee players käveen. Juu, sitä mä justkaan sitäkin ajattelin, että lähetän vittuun hengestä. AP 6.3 siis pistos. Ei huono. Ai holy vit. Joo. Mä otin sen pislaan, mutta en mä ottanut sen klippaan. GG. Se on sopinut mun aseeseen. Joo.